Heikki Liedes, nyt on aika kertoa se, mistä sä oot leijunut oikeastaan tämän koko kauden. Eli sä oot todella tarkka sun omasta mailasta, joten nyt sun aika näyttää, mitä sä tehdä. Okei, kyllä. Mä teen oikeastaan aika paljon asioita tälle mun mailalle ennen kuin mä tää rupeen pelaa. Tietysti kaikki lähtee siitä, että tää leikataan. Se on mulle sellainen pari senttiä tosta leuan alta. Elikkä aika sellaisella normaalimittuisella mailalla pelaan. Ei oo lyhyt ja ei oo sen pidempi. Sitten tehdään tuppi. Tupissa on oma prosessinsa. Tietysti erkalla tehdään toi pääty tonne ja sit mä käytän tällaista lääkeharsoa siinä alla. Sit tulee sellainen paksu ja aika pehmeä tuppi. Siinä saa hyvän touchin ja sit loppuu vielä tällainen grippiteippi, mikä sit auttaa sitä pitää. Saa vähän paremman pidon siitä, kun tekee sitä. Mitä hierojat sanoo, kun sä viet niitä lääketeippiä? No eihän se sitä tykkää, erityisesti Julli. Julli on yleensä tunnettu sellaisen aika kärtyisenä äijänä, niin se siitä purnaa aika paljon, kun mä niitä sieltä vien, mutta kyllä nyt on toistaiseksi vielä antanut. Jos se maaleja tulisi, niin ehkä sitten tulee jotain purnaamista, mutta täytyy koittaa tehdä maaleja, niin huoltajatkin pysyy tyytyväisenä. Hyvä. Eli nyt on tuppi valmis, mitä sitten tehdään? Sitten mennään varteen. Mulla on vähän tällainen spesiaalivarsi. Mulla on vähän pyöreämpi ja ohuempi kuin muilla. Mä saan siitä omasta mielestäni parhaan tatsin. Sitten siinä on käännetään erkkaa väärinpäin sellaiseen kepin ympärille ja hangataan tuohon mailaan, niin saa sellaiseen hyvän tahmeen pinna. Sitten mä käytän siinä vielä vauvan talkkia, millä mä viimeistelen sen pinnan, että tulee sellainen matta. Mattapinta, joka on kumminkin loppujen lopuksi aika tahmea, kun siitä puristaa. Saa sellaiseen, että sit kun mailaa tarvii kädessä liikuttaa, niin se liikkuu hyvin, mutta sitten puristaessa niin jää kumminkin siihen kiinni vielä. Nyt mä keskeytän. Kerro. Mä oon ymmärtänyt, että noissa uusissa mailoissa on sellainen grippipinta, niin miksi se tarvii niinku tavallaan tehdä uusiksi? No koska se grippipinta on sellainen, että siinä ei käsi liukkaa. Että se on niinku koko ajan tahme. Tällä mä saasin sillä, että sit kun mun vaikka tarvii kaivaa kiekkoa jaloissa tai jossain, missä mun tarvii liikuttaa kättä ylös tai alas mailassa, niin se liikkuu paljon helpommin. Se on sellainen tarpeeksi liukas mun käteen. Sitten kohti lapaa. Kohti lapaa. Mä oon 14-vuotiaasta asti maalannut jokaisen mailani. Aina sellainen noin 20-30 senttiä tuolta lavasta ylöspäin. Mua häiritsee hirveästi, jos mä katon alaspäin siihen kiekkoon ja siellä on jonkunnäköistä muuta väriä kuin mustaa tai valkoista. Niin jokainen maila vaikka, että esimerkiksi viime kaudella pelasin mustalla mailla, oli pakko silti maalata mustaksi, koska siellä oli vihreä raita siellä alhaalla. Eli nyt tässäkin on kyseessä musta maila, eikö niin? No joo, tällainen musta harmaa, tumma kumminkin. Mutta tässäkin on keltaista täällä alhaalla, niin se on pakko maalata pois. Muuten ei tule pelistä yhtään mitään. Sitten lapa. Mulla on tällainen aika käyrä lapa. Pelasin tällä silloin, kun pelasin Jenkeissä juniorisarjaa, niin pelasin tällä kyseisellä lavalla. Sitten Kalpassa oli Bauerin mailasponsori, niin niiltä ei löytynyt tätä lapaa varastosta, niin jouduin silloin pelaamaan eri lavalla, mutta sitten kun kerhoon tulin takaisin, niin otin saman lavan, koska Saarisen Jepellä oli muun muassa tää, niin sitten pelattiin Jepen kanssa samoilla mailoilla, kun meillä oli sama jäykkyyskin, mutta tää on hyvä käyrälapa, täällä on hyvä ampua ja kaivaa kiekkoon kulmista. Jotain miinuksia sitten, niin rystyllä vähän vaikeampi saada haltuun kuin vähän käyrempiä. Sehän vaatii vaan vähän paremmat kädet. No sehän se vaatii paremmat kädet, ei tällä joku Aavisen Henkan hirveästi pelailisi, mutta ei varmaan. Omilla silkkihansikkailla pystyy. Totta. Ja sitten Erkassa nyt ei oikeastaan, sillä mä menen aika fiiliksiä päivän mukaan. Jos ei ole maaleja tullut, niin sit vaihtuu väri ja sit vaihtuu, joskus on vähän lyhyempi ja joskus on vähän pidempi. Ja nyt on mennyt pelit ihan hyvin tällä koko pitkällä valkoisella, niin jatketaan sillä. Ootko huomannut, että valkoinen erkka tekee lavasta käyrän? Oo, kyllä. Vaikuttaako se myös laukaisuun? No en mä tiedä laukaisuun, mutta ehkä se vaikuttaa siihen, että tuntee, että on paremmat kädet kuin on niinku käyrempi lapa. Ehkä se niinku tällainen psykologinen. Viime vuonna, kun oli vaikea jakso itselle henkilökohtaisesti menossa ja ei oikein tullut mistään mitään, niin vedin sellaiset Juhi Saaltosmaiset kärkijärkät ja sitä kautta niin
itseluottamusta. Toimiksi? Tein maali siinä pelissä. Se oli hyvä vaihto. Se oli hyvä vaihto. Sitten vedin päähän pidempään, ei tullut maaleja, niin sitten se taas vaihtui. Välillä muun muassa niinku, no tuppi mulla on oikeastaan aina sama. Pituus vaihtelee silloin tällä. Mutta tota, niinku tupin perusrakenne on sama, mutta kyllä niinku jos se erätaan olla vaikka pelikulje, niin kyllä meidän saattaa mennä koko mailla vaihtoon ja vähintään tuppi ja lapa erekat. Jonkun verran saa kuulla tuossa kopissakin, että jotkut esimerkiksi Harkiomaa ja Nikkilä, kenen kanssa on pelannut pitkään, niin on nähnyt kaiken näköisiä tuppiviritelmiä meikäläisellä ja aina niitä hioo täällä näin, täällä hallilla tuntia pari aina reenien jalkua. Niin kyllä sitä aina pientä kettulua saa kuunnella, mutta mulle tää on tärkeä ja en kyllä pysty väärällä mailla pelaamaan. Sitten ikuinen dilemma, erkkaatko sä kärjestä kantaa vai kannasta kärkeä? Mä erkkaan. Mä erkkaan kannasta kärkeä. Siinä tulee sellainen, en mä tiedä, ehkä tästä kun tää menee vastaan sitä kiekkoa, niin tulee sellainen parempi spinni ja lätty lähtee paremmin ja vedot on tarkempi, en mä tiedä. Ennen erkkasin kärjestä kantaa, mutta sekin huomasin joskus, että tuli enemmän maaleja tällä kannasta kärkeen, niin vaihdettiin silloin. Tää vaikuttaa aika niinku tieteelliseltä hommalta ja niinku jopa taikauskoiselta, myönnäkö? No, mä en myönnä, että mulla on taikauskoja, mä en myönnä. Mutta kyllä niinku, kyllä tähän paljon tunteja käytetään tähän mailaan, et ei sitä ihan millä vaan kepillä voi. Et esimerkiksi Vaasassa oli sellainen tilanne, että Sannelta lähti mailassa kulma ja, tai maila kulmassa ja mä jouduin antaa sen sille oman mailani sitten. Ja siinä mentiin vaihtoa hetki eteenpäin ja mä jouduin ottaa Sanen mailan sitä keskialueelta sitten ja päästiin Miatsun kanssa 2-1 ja Miatsu syötti mulle ja mulla oli 25 senttiä liian pitkä Sanen maila, jossa on ihan hirveet erkat ja ei ollut maalattu mustaksi ja mitä kaikkea muuta vikaa siinä oli. Hyvä, että sain edes syötön haltuun. Eli omalla mailla olisi tehnyt maali? Omalla mailla olisin tehnyt maali. Tässä näkee, miten paljon se vaikuttaa. Niin, kyllä. Et en mä ihan siihen jaageritouhuun mä en ole vielä lähtenyt, mä pussailen näitä, mutta kyllä mä silloin tällöin nukun näiden kanssa. Mailaa kohtelee hyvin, niin se kohtelee hyvin sua. Se on se mun perusperiaate. Totta. Sitten kun CCM:llä on kuitenkin monta eri mailamallia, niin miksi sä oot päätynyt just tähän sun malliin? Mä pelasin viime vuonna, niin kuin sanoin, niin pelasin Saarisen Jepen mailoilla, jotka oli sitä toista mallia. Ja ne oli ihan ok, mutta ei ihan sitä, mitä mä halusin. Mä hirveästi ammun lämäreitä ja one-timereitäkin aika vähän, niin tää maila on parempi rannareiden ampumiseen. Tää on löysempi ja tää taipuu vähän eri kohdasta. Mä pelaan tosiaan aika löysällä mailla, mulla on 7-5 flexinen. Jepellä oli viime vuonna 8-5, niin se ei ihan sopinut mun pelityyliin, niin vaihdoin sitten X2. Eli Jeppe on voimakkaampi kuin sinä? No sitä en kyllä allekirjoita, mutta ehkä se ampuu vaan vähän eri tavalla. Kiitos Hese, jatketaan näistä. Kiitoksia.